niin, hyvää huomenta. Nyt on lauantai-aamu ja me ollaan tässä meidän talon eessä. Ja ajateltiin nyt näyttää tälle videolla, että missä me yleensä pyöritään täällä. Eli tossa noin 5 minuutin kävelymatkan päässä on semmoinen alue kuin Suomion. Ja nyt näytetään sitten teille, että mitä siellä löytyy. Nyt ollaan Suomionissa. Suomion on tämmönen älyttömän kokoinen, tai no tästä menee älyttömästi päivittäin ihmisiä. Suomionin asema on yksi Korean vilkkaimmista metroasemista. Tässä menee 2 merkittävintä linjaa koko kaupungissa läpi. Ja päivittäin asemalla on melkein, menee läpi jotain 200 000 ihmistä, joka on aika jäätävä määrä. Se mikä täällä on aika erilaista täällä Koreassa on kahvilakulttuuri. Kahviloita on aivan joka ikisellä nurkalla. Jollakin julkisivulla saattaa olla 5 kahvilaa. Aika monet niistä on sitten jotakin Starbucksia tai paikallisia franchiseja. Kahviteessä ei ole niin hirveän halpaa. No eikä se nyt niin välttämättä ihan hirveän hyvää ole, jos niinku ei tiedä mitä lähtee hakemaan. Mutta aika mukava niin ihan kuitenkin sitten aamulla mennä kirjoittelemaan jotakin juttuja läppärillä ja kuuntelemaan jotakin hissimusiikkia ja sitten teeskennellä hipsteriä, vaikka mulla onkin vaan PC. Eli täältä löytyy myös Korean suurin pelihalli, ainakin näin me ollaan kuultu. Sekä niin kuin ihan mieletön määrä erilaisia karaokebokseja. Mutta näistä varmaan tehdään erikseen vielä semmoinen oma video, että päästä katsoa sitten ihan tosissaan minkälaisia ne paikat on, koska ne on todella mielenkiintoisia. Täällä on tosi lämmin tänään, ei tarvitse edes takkia. Kello on jotain 8 ja täällä on varmaan ainakin 20 astetta lämmintä, mutta kelpaa. Thank you.